huomenta ja tervetuloa uudelle videolle. Mä oon saanut viettää ihanan kesäloman ja nyt mä oon takaisin rutiinien parissa, eli töiden ja treenien ja kauppa- ja ruoanlaittorutiinien. Nyt mä lähden taas töihin ja mulla on koko aamu ohjauksia ja sitten sen jälkeen käydä kaupassa. Moi! Mulla on sitten aamulla siis muutama ohjaus ja sitten mä teen ohjannuden ryhmäliikunnan ja mä teen siinä samalla sen treenin. Sitten täytyy syödä ja tehdä koneella muutama homma ja sitten mulla on jalkatreeni, mihin mä otan teidät myös mukaan. Eli tämmönen tuplatreenipäivä ja sitten me käydään illalla kaupassa. Sitten mä voisin miehillä käyttää jotain vähän tämän tyylistä. Mä eduntain kyllä uudelleen niin asettelee kaikkea. Ja sitten mä oon kiinnostunut tääkin naisille, ei nyt just tämmösenä, tommonen aika värikäs, tässä kuvissa on ihan hauska. Tai sitten tämmönen se vai mitä se. Sen mä tekis mitään yhtään jokusta miehille edes. Se piti sitten olla näitä asettelee jalat vai? Joo. No, se on hyvä. Tai kaksi. Ei kyllä, upper lower siis. Niin, joo. Jos upper lower, niin kaksi tai kolme kone. Ei tekis yksi jokosta. Okei, nyt tässä on hyvä. Jahas, se olisi sitten jalkatreeni luvassa. Ja jalkatreenissä on tänään polvenojennuksia. Mitäs siihen kuuluu? Polvenojennukset, koukistukset. Kertaa 2. Mulla on kertaa 4 vielä tässä ohjelmassa. Bulgarialainen. Ei mulle ei kuulu bulgarialainen. Se on 3. kerta tähän viikkoon, kun 4, kun mä joudun tekemään sitä. Mä en jaksa. Mitä oltiin siellä ohjelmassa silloin? Joo. Joo, sit pohkeita. Mitä sulla on? Sitä sun tätä. Little bit of this and little bit of that. Eikö se ollut se? Just. Penkkipäivä. Penkki. Okei. Ja siellä maksimipainot? Skinny ass. Ei kai. Let's go. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do, and when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I... Itse on oman ohjelmani ohjelmoinut, mutta en kyllä missään nimessä suosittele tekeväksi 4 työsarjaa kaikkea. Mä halusin testata tämmöstä niin kuin cycle syncing -ohjelmaa. Ja mä tein sen sillä lailla niin progressio, että mä tein sinne joka viikko toiston 8 asti ja sitten mä tein sen jälkeen aina sen sarjan. Että mä lähdin 6, mä lähdin 2 kertaa 6 kaikkia, sitten 2 kertaa 7, sitten 2 kertaa 8, mä pidin kevennysviikon, sitten 3 kertaa 6, taas 3 kertaa 7 seuraavalla viikolla, 3 kertaa 8 ja sitten taas pidin kevennysviikon niin kuin synkronoituna mun kiertoon ja sitten viimeisellä progressiosyklillä mä aloitin 4
4 sarjasta ja silleen tein tosi 1 viikko kaikkea. Sitten 7 ja nyt 8. Ja tää on nyt viimeinen tämmönen Cycle Syncing kierto tällä ohjelmalla. Ja on ollut too much. Eli mä täytyy itse aina testata itselleni ensin, että mikä toimii ennen kuin mä ohjelmoin niitä mun valmennettaville. Ja kyllä toimii, on tullut voimaa lisää, mutta on tosi uuvuttava. Et en ehkä lähtisi niinku kaikkiin liikkeitä tekemään näin niinku uupumukseen asti ja näin kovalla progressiolla, mutta niinku osan pääliikkeistä, niin siihen tää kyllä toimii ja niinku yleisesti kierron syklittämiseen. Eli tiettyihin vaiheisiin tiettyä intensiteettiä treenissä, niin se on ihan mielenkiintoinen lähestyminen tähän. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do, and when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody is right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level, they think that work is too stressful. I think that work is essential, the grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I had no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. Mä tulin just töistä kotiin ja siis oli pakko käydä ostamassa valmis ruokaa. Meidän siis jääkaappi näyttää oikeesti tältä. Joo, meillä on perjantaisin kauppapäivä. Täällä ei siis kirjaimellisesti ole oikeesti mitään. Niin ostin ruokaa. Ostin valmis lohta ja kasviksia. Näyttää tosi hyvältä. Ja normaalisti täällä on yleensä tuolla, missä mä käyn, niin niillä on sellainen perunamuusiannos. Tossa on nyt pelkästään kasviksia, niin ostin sitten erikseen vielä perunamuusia. Koska siis mä oon tehnyt nyt 2 treeniä. Niin kuin mulla yleensä perjantaisin tulee. Mulla on oma treeni, mikä on siis normaalisti rintatreeni, mutta tänään mä vaihdoin mun eilisen treenin. Se oli vaan sen verran kuormittava työpäivä eilen, että en jaksanut tehdä jalkatreeniin. Niin sit mulla on tänään perjantaisin on 1 ryhmäliikuntatunnin ohjaus. Mä yleensä treenaan niin kuin siinä mukana ja se on meidän keskuksen kovatehoisin treeni. Se on semmonen niin kuin kiertoharjoittelutunti, missä yhdistetään niin kuin lihaskunto-osuuksia
intervallityyppisiin cardio-osuuksiin, niin mulla oli vain yksi ruoka mukana, koska meillä on siis perjantaisin aina kauppapäivä, mutta Juusolle nyt pidetty sen työpäivät silleen, että se pääsee vasta 6. Ja me normaalisti menen kauppaan aina puolen päivän aikaan, niin sit saa aina siitä ostettua niin päivän toisen ruuan 1 ruokaa mukana. Niin mä en ollut nyt varautunut, kun me käydään siis kerran viikossa vaan kaupassa. Nyt syödään. Myös tällaisen herkun. Sour cherry, en ole maistanut aikaisemmin. Mä rakastan siis näitä makutaateleita. Mä rakastan eniten sellaisia ihan oikeita taateleita. Itse asiassa niitä mulla olisi kyllä jääkaapissa. Mutta haluaisin maistaa tällaisia. Näyttää todella hyvältä. Ruoka on syöty. Tein itselleni jääkahvin. Okei, nyt on kyllä päivän 3. kahvi. Tää päivä vähän tarvitsee sellaista. Ei ole ihan vielä työpäivä ohi. Mulla on joitain puheluita tarvii soitella. Sitten on... me alettiin Juuson kanssa tekemään semmoista projektia. Tehdään siis valmistreeni-ohjelmia. Niin tehdään niitä treeniohjelmia. Tehdään ne valmiiksi. Tehdään niistä nätit visuaalisesti. Sitten me pitää perustaa sille vielä Shopify-kauppa ja sitten ehkä vähän markkinoida niitä, maybe. Joo. Sille on kuitenkin jonkun verran kysyntää aina sellaisille valmisohjelmille, minkä kynnys ostamiseen on hyvin paljon matalampi mitä sit valmennuspalveluihin, koska valmennuspalvelut on hintavia. Niin kaikki ei halua niihin käyttää rahaa, mutta kuitenkin haluaisi sit niin kun jotain tukea sit siihen omaan treenaamiseen, niin päätettiin, että tehdään tämmönen projekti. Niin mä jatkan myös sitä ja sitten ihan töiden tekemistä. Ja nyt ajattelin maistaa näitä. En ole maistanut tätä makua aikaisemmin. ,2% kirsikkajauhetta. Okei, no tuoksuu ihan siltä. Muistatteko lapsuudessa, kun oli sellaisia punaisia pyöreitä kirsikkapurkkapalloja, mitä sain niistä automaateista? Tuoksuu ihan siltä. Noniin, let's try. Hyvä. Maistuu ihan samalta. Joo. Kun on ysäri lapsuusmuistot. Kyllä kommenteihin, jos muistat sellaiset punaiset pyöreät purkkapallot niistä automaateista, mihin laitettiin kolikoita, tyyliin markkoja tai sit kun vaihtui eurot, niin jotain 20 senttiä, 50 senttiä. Joo. Siinä on alkutilanne. Ja sitten on taas täyttä. Suolaa 1,5 desi oliiviöljyä. 1-1,1,5. Knokkipaja. Lähtee. Uno gnocchi. Ja siinä lopputulos. Bon appétit. Nyt on dinneri syöty ja päivä valmis. Ja sitten olisi tämän kaaoksen siivoaminen, mikä näyttävästi jää mun kontolle. Sen jälkeen katsotaan jaksosuitsia ja sitten me mennään nukkumaan.
Kiitos kun katsoit videon ja nähdään seuraavalla videolla.